Hashtag matkalla kunkkareihin lähtöryhmää kylmävedisille 2100 metriä pois numero 8 Jamir. Lopseksi tuota 65 spelet se tredje avdeling tuota fyrans första stroke numero 8 Jamir. Vermossa siis kuninkuus ravitte elokuun ensimmäisenä viikon loppuna. Lähtöt on liikkeellä ja starttiin on matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys ulkoa 6 pikkuhyvää ja 7 salausvauhdilla liikkeelle ja nämä rintarinnan ensimmäiseen kaarteeseen. Kaksi loistopiirto tulee toista ratarinnallaan suosikki 4 Iinan maestro. Sitä kiertää 5 Prontus kolmatta. Laukalla 6 pikkuhyvää näin 7 salaussa hakee johtopaikan. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 4 Iinan maestro toista rataa ensimmäisenä lähtee etenemään kohti kärkihevosta. Kaksi loistopiirto on kääntänyt johtama taakse. 5 Prontus pääsee toiseen ulos. Kolmas ulkona 1 Piispalan Santa. Neljäs ulkona 3 Rokinmaksi, 10 Ruutuviesker kolmantena sisärataa pitkin. Sitten toista rataa tulevat 9 Suvi Kevätön ja 12 Tulinko. Avauspuolikas on 22,5. Kova vauhtinen avaus hashtag matkalla kunkkareihin lähtöön. Kolmanteen toto 6-5 kohteeseen. 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Ja 7 salaus johtaa. Sen rinnalla on 4 Iinan maestro. Johtava seuraa 2 loistopiirto. Toisessa ulkona 5 Prontus. Hylätään 6 pikkuhyvä, Jarmo Saarella pitkä laukka, hylätty numero 6. Ollaan kartumassa etusuoralle, runsaat 1200 metriä matkaa maaliin, kolmas pari on 10 Ruutu Viesker, 1 Piispalan Santeri, sitä seuraa 3 Rokinmaksi neljännessä ulkona. Etusuoraa tullaan, 9 Suvi Kevätän on 5 ulkona, 6 ulkona, 12 Tulinko ja 1000 metriä kärjellä aikaan 24.5. 2.5 mentiin toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle porukan hännillä. Kakkosuosikki 11 Alf toista rataa pitkin ja kolmannen kiritkin on aloitettu, kun viimeinen kierros käynnistyy. Kolmatta eteenpäin 3 Rokinmaksi. Sen perään 9 Suvi Kevätön, 12 Tulinko suunnistaa myös kolmannelle, kun tallikarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 7 salaus. Sen rinnalla on taivaltanut suosikki 4 Iinan maestro. 5 Prontus jatkaa toisessa ulkona. 2 loistopiirto johtavan takana ja näiden rinnalla 3 Rokinmaksi. Sen takana 9 Suvi Kevätön. Tätä seuraa 12 Tulinko ja 11 Alfkin on kääntänyt kolmannelle. 10 Ruutu Viesker jatkaa kolmannessa sisällä ja kolmas puolikas kärki 2,26,5. Eli edellinen tonni 2.65 ja lähdetään viimeiselle 500. 7 salaus johtaa. 4 Iinan maestro on rinnalla. 3 Rokinmaksi on edennyt kärjen rinnalle 3. 5 Prontus on toisessa ulkona pussissa ja nyt heittää jo 4. eteenpäin 11 Alfa ja se tulee hyvin. Tulinko numero 12 on sen kannoilla. Tiukka nippu kylmäreverisiä on loppukaarteissa ja 300 metriä matkaa maaliin. 7 salaus johtaa. 4 Iinan maestro on sitkeä rinnalla. Pitkää kirja tekee 3 Rokinmaksi ja ulkoa tykittää 11 Alfa. Takanaan 12 Tulinko. Loppusoraa tullaan 5 rinnan. 7 salaus on johtanut koko matkan. 3 Rokinmaksi tulee haastamaan hyvin kun 100 metriä matkaa maaliin ja ulkoa tulee 11 Alfa. 7 salaus olisi yllättää tuota 6-5 pelin 3 Rokinmaksi myöskin, mutta se laukkaa ykköseksi 7 salaus. Lähdössä 6 viimeiset 500 metriä 27.0, siis Femhundra Chukomanor. Ja lähdön 7 esittelyyn nyt aikaa 10 minuuttia aikaa 7 lähdön esittelyyn 10 minuuttia till defilering lopp shoe.
Vahvistetaan lähdön 6. Voittajaksi numero 7 Salaus ja Juha Ihomuotila, voittotulos 25-7. Salaus tuli tähän starttiin reilun kuukauden starttivälillä ja vissiin oli jotakin pientä murhetta tai kysymysmerkkiä ollut tässä välilläkin. Joo, takaa ei ole niin pientäkään, että meillä tuli kaviosta paise vähän väärästä paikkaa ulos ja tapeltiin sen kanssa tuossa 1,5 kuukautta, mutta nyt meni ihan hyvin. Okei, entä sitten tätä kilpailua vasten, niin oliko ollut ihan täyspainoiset viimeistelyt vai jotain kysymysmerkkiä silläkin puolella? No kyllä me päästiin ihan hyvin ajaan, että tämä tuli ehkä vähän niin kuin turhan nopeasti tämä lähtö, mutta oli niin hyvä sarja, niin päätettiin ajaa, että kyllä siinä oli kysymysmerkki ja oli kyllä hirmu pommi reenarillekin tämä, että en olisi uskonut, että mutta tämä on niin eri hevonen, kun tämä pääsee keulaan, että se osoitti sen taas, että kun se vapaata tulee keulasta, niin se tekee hirmu juoksua. Niin miten se keulapaikahaku tänään onnistuu, kuinka helposti ja mitä ehti päässä liikkua ennen kuin sinne pääsitte? No en tiedä, kyllä mä latasin kyllä ihan täydet, että kaikki mitä löytyi ja lähti kyllä tosi räväkkään, että oli yllätys itsellekin, että päästiin keulaan, mutta onneksi näin. Entä sitten tämä voitto, joka oli lopulta aika selkeä, oliko se keulapaikasta huolimatta näillä edellä mainituilla taustalla jonkin asteen yllätys? No ei, kyllä kun pääsin keulaan, niin kyllä mulla silti silloin niin kuin vähän heräsi odotukset, että jotain voidaan saada, mutta kyllä se voitto oli silti yllätys, että kyllä mä ajattelin, että tämä on vähän tukkosempi, mutta hyvin tullut loppuun asti. Joo, kiva nähdä sitten, kun on paikat oikein kunnolla auki, että mitä sitten tapahtuu. Onnittelut tästä. Kiitos paljon. Ja näin saapuu voittajakehään 6. lähdön Toto 65 pelin 3. kohteen Toto 4 pelin avauskohteen hashtag matkalla kunkkareihin lähdön voittanut numero 7 Salaus ohjaksissaan Juho Ihamuotila. Juho Ihamuotila myöskin valmentaa, Talli Salaus Lahdesta omistaa ja Risto Kurvinen on kasvattanut hevosen. Voittotulos 25-7. Katri Pasanen on hevosen hoitaja. Voittotulos tosiaan 25-7. Oikein lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa Suomen sijoitustutkimus Oy. Tässä vielä etusuoralla esittäytyy 3. Toto 65 lähdön voittanut numero 7 Salaus ja Juho Ihamuotila kauden toinen voitto. Vahvistettu tulojärjestys, lähdössä 6-7, Salaus 1.